Jylkkärin podcast. Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Jyväskylän ylioppilaslehden podcastia. Tällä kertaa ollaan saatu oikein vieras tänne studioon. Mulla on täällä Paula Hokkanen. Tervetuloa. Kiitos. Joo, eli meidän on tarkoitus tänään käsitellä vähän valoa, tarkemmin ottaen valosaastetta. Paula on kirjoittanut tuonne Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakouluun gradun, jonka otsikko kuuluu näin, että valosaasteet julkisorganisaatioiden yritysvastuussa. Ja tässä siis käsitellään vähän, että mitä se valosaaste nyt oikein on, minkä takia tämä on jonkinnäköinen ongelma ja miten sitten tämmöiset suomalaiset, esimerkiksi kaupungit ja yliopistot tähän ongelmaan reagoi, miten ne käsittelee sitä omassa vaikka päätöksenteossaan ja toiminnassaan. Olenko ymmärtänyt oikein gradusi tavallaan ytimen? Suurin piirtein joo. Siitä on pitkä aika, kun mä sen kirjoitin, eli muutama kuukausi, joku puoli vuotta, mutta suurin piirtein silleen se taisi ehkä olla. Okei. No niin, no mennään ihan suoraan asiaan. Niin kuin ensimmäisenä varmaan tämmöinen käsitteiden määrittely. Jonkin verran valosaaste on ehkä semmoinen teema, mitä on ollut jonkin verran mediassa esillä, mutta ei varmaan mitenkään kovin suuresti, niin on ehkä syytä kertoa, että mitä se valosaaste niin kuin on. No se on onneksi suomeksi itse asiassa aika ehkä ymmärrettävissä oleva, että siis se on valoa, joka aiheuttaa saastetta. Toki saaste ehkä yleensä mielletään tämmöiseksi niin kuin, no vaikka ilmansaasteet, että on jotain haitallisia hiukkasia ilmassa, että valosaaste nyt ei ole silleen varsinaisesti tämmöisiä haitallisia hiukkasia, mitkä vaikka menee sun hengityselimiin tai muuta, mutta se on niin kuin valoa, joka aiheuttaa saastetta. Ja nimenomaan tässä pitää ajatella silleen, että siinä on siis monta eri näkökulmaa, että on niin kuin se ihmisperspektiivi, luontoperspektiivi, niin kuin tämmöinen eliöstö ja muu, ja niin kuin, että miten joku eliö aistii valoa, niin se on toki hyvin erilainen ihmisille ja eliöstölle. Mutta englanniksi käytetään termiä light pollution, mikä toki mitä mä käytin, koska mun gradu on englanniksi. Mutta sitten semmoinen tosi tieteellinen termi on niin kuin artificial light at night, eli yöaikainen keinovalo. Se ehkä myöskin olisi ihan hyvä termi, mutta suomeksi on aika ytimekkäästi valosaaste. Joo, mutta eli niin kuin puhutaan nimenomaan, kun puhutaan valosaasteesta, niin sitten tarkoitetaan tällaista niin kuin ihmisen niin kuin rakentamaa tai luomaa keinovaloa. Joo, keinotekoista valoa, että siis kyllähän joku yöaikainen kuu voi aiheuttaa tietyllä tapaa niin kuin häiritsevää valoa, mutta siis kuun valo ei silleen ole niin kuin valosaastetta. Se on niin, kuu on ollut taivaalla niin kauan kuin maapallolla on niin. elämää. Joo. No missä menee tämmöisen sitten hyödyllisen ja haitallisen valaistuksen niin kuin raja? No jos kysyttäisiin niin kuin miltä tahansa luonnoneliöiltä, niin kuin eläimistöltä, niin kaikki eläimet ja organismit ja muut tällaiset sanois, että kaikenlainen keinotekoinen valo on haitallista, koska se häiritsee niin kuin luontaista sykliä ja sitä niin kuin, vaikka ötökät aistii valoa hyvin erillä tavalla. En ole mikään biologi, mutta siis nehän aistii silleen tosi erilaisella spektrillä, mitä vaikka ihmiset. Että käytännössä niin kuin luonnon eliöiden mielestä varmasti kaikki valo olisi haitallista ja saastetta, mutta sitten ehkä niin kuin ihmismielessä silleen, no onhan meillä ollut niin kuin tulen käyttöä valonlähteenä joskus. Tätä olisin kysynyt seuraavana. Mutta no siis joo, kyllä. Että niin kuin silloin joskus muinoin savupirttiaikoina ja näin, niin siis sillähän käytettiin niin kuin tulta jonkun verran, mutta ei se ollut niin kuin sitä, että ihmiset elää täysin valaistussa ympäristössä. Silloin mentiin nukkumaan, kun aurinko laskee ja silloin aloitettiin niin kuin työt, tai siis kotityöt, maatilatyöt silloin, kun aurinko nousee. Että sehän on ollut se luontainen, että menty sen auringon syklin mukaan, niin periaatteessa silleen kaikki valo käytännössä voisi olla turhaa, mutta on siinä ehkä ihan hyötynsäkin teoriassa. Tämäkin on ihan kiva, että me ollaan täällä pimeässä tilassa oltaisiin ilman valoa, että siinä niinku hyötynsä. Ja toki sitten se, että jonkun verran se toki niinku vaikka lisää turvallisuutta, mutta no siitäkin voidaan palata myöhemmin, mutta sekin on vähän kyseenalaista, että lisääkö se oikeasti turvallisuutta jo aikaa vai ei, mutta se on ehkä häilyvä se raja. Niin se on kyllä ihan kiinnostavaa, että itsekin vaikka kyllä en ole mikään niinku kauhean pimeän pelkää, mutta musta tuntuu, että varmaan suurimmalla osalla ihmisistä vaikka, että jos sä nyt lähdet sinne lenkkipolulle ilta-aikaan tuossa syksyllä tai talvella, niin kyllähän se sitten kun tulee vaikka joku valaisematon pätkä jossain, sanotaan vaikka nyt tuolla Jyväskylän rantaraitilla esimerkiksi, siellä jossain vaiheessa oli toi, niin kuin siellä tuo aivan se Kelion päädyn se perimmäinen lahti, niin siellä ei jossain vaiheessa ollut valoja, niin kyllähän se vähän silleen aina sitten, että täällä on nyt vähän jännempää kävellä kuin tuossa niin kuin valaistulla osuudella.
siis pakko mainita, kun nostit ton pimeän pelon esiin, siis jos mä esimerkiksi olisin opiskellut vaikka psykologiaa, tai jos mä olisin pystynyt jotenkin ottaa tällaisen tosi rankan poikkitieteellisen näkökulman, niin mä olisin todennäköisesti keskittynyt tutkimaan nimenomaan siis niin kuin pimeän pelkoa ja miten se on kehittynyt ihmisillä, niin kuin ehkä, tai niin kuin miten pimeän pelko on kehittynyt modernilla ihmisellä, koska musta tuntuu, että se on semmoinen asia, tää nyt on ihan silleen mutuilua, mutta siis että niin kuin nykyihmisellä on ehkä paljon voimakkaampi pimeän pelko olemassa, koska me eletään niin valaistussa ympäristössä jatkuvasti, että siis joku peruskaupunkilaislapsi vaikka ei todennäköisesti hyvin harvoin pääsee ihan täysin vaikka pimeään metsään, ja se tottuu siihen, että kaikilla on aina valoa. Sitten jos se laitetaan oikeasti pimeään, niin onko se niinku semmoinen irrationaalinen pimeän pelko, mikä sieltä tulee, että se ei välttämättä enää niinku perustu mihinkään loogisuuteen. Tai sehän pimeän pelko periaatteessa perustuu loogisuuteen, koska jos sä menet ulos, niin ei sillä mitään niinku luontopetoja ole. Silleen karhu ei hyökkää kaupungissa sun kimppuun todennäköisesti. Mutta se oli yksi semmoinen, mitä mä olisin halunnut tutkia, mutta valitettavasti kauppatieteessä ei nyt menty ihan tämmöisen pimeän pelon psykologiaan, että siellä ehkä joku kuluttajakäyttäytyminen olisi voinut olla. Mutta. Ja sitten toki jos on niinku valaistu polku, niin silloinhan sä et näe sinne pimeään. Kun tässä on joka puolella pimeätä, niin sitten ehkä näet sinne paremmin. Kyllä. Joo. No valosaasteeseen takaisin pienen kierteen kautta. No mikä siinä sitten on niinku se vaikutus luontoon ja tämmöiseen biodiversiteettiin? Miksi sitä kutsutaan nimenomaan saasteeksi? Eikä se ole vain valoa? No sen voi tavallaan tiivistää siihen, mihin tuossa nyt vähän viittasinkin aikaisemmin, tosiaan siihen luontaisen syklin häiriintymiseen. Että siis kaikki eliöt, ihan siis kaikki kasvit ja vedenelävät ja ötökät ja kaikki eläimet ja siis myös ihmiset, ne on elänyt tuhansia, miljoonia vuosia sen niin kuin luontaisen valosyklin mukaan, että silleen kuun sykli, aurinkosykli, sit vuoden ajat, niin kuin päivärytmi, ne kaikki menee semmoisessa luontaisessa syklissä. Ja valosaaste tai tämä haitallinen keinovalo on siis tosi merkittävä asia siinä, että se häiritsee tätä luontaista sykliä ihan siis luontaisesti. Varmasti ihmiset on ehkä kuullut siitä, että kännykän käyttö yöllä tuo niin kuin sinistä valoa, mikä haittaa sun melatoninin tuotantoa, mikä haittaa sun unenlaatua. Niin se on käytännössä ihan sitä samaa. Ja se, miksi se on tavallaan koko ajan enemmän ja enemmän haitta, niin on just tämä niin kuin sinisen valon lisääntyminen. Että se sininen valo on siis se ehkä kaikkein haitallisin, mutta pääpiirteittäin se juttu on siinä, että siis se häiritsee sitä luontaista sykliä. Kaikki, mikä häiritsee luontaisia toimintoja, on nyt ehkä maalaisjärjelläkin ajateltuna yleensä aika haitallista, mutta siinä on just tavallaan se, että no ehkä myöskin se, että sen tutkiminen on aika vaikeaa, kun me ei voida niin kuin nähdä sen eläimen silmin tai minkään eliön silmin niin sanotusti. Mutta sitä voidaan tutkia vaikka niin kuin sillä, että tulee lajikatoa, mikä on yhdistetty sit valosaasteeseen. Esimerkiksi tämä hyvin helposti havaittava ilmiö on se, että jos yöllä katsot katulampuja, niin siinähän lentelee siis pieniä ötököitä siinä katulampun ympärillä, vaikka jotain yöperhosia ja muita. Niin ne lentelee siinä niin kauan, kunnes ne väsyy ja sitten ne tippuu kuolleena maahan ja niiden niin kuin, suku ei jatku, koska niiden tehtävä yleensä on se, että ne lisääntyy yöaikaan, muistaakseni. Niin sitten tavallaan se niin kuin lajikato on linkittyneenä tähän niin kuin valosaasteeseen. Se on ehkä semmoinen helpoiten havaittavissa oleva asia. Joo, eli niin ei päästä suoraan elämän päässä, mutta sitten just tämmöisiä niinku, jotain käyttäytymistä ja just sitten niinku näitä populaatioiden koko ajan voidaan niinku havainnoida ehkä. Joo. No, eli ongelma on selvästi. Ja sitten yksi ongelma oli vielä, eikö ollut tämä niinku, taivaiden tutkiminen. Tähtitiede on myös vielä yksi ulottuvuus tässä näin, mikä on sitten ehkä vähän semmoinen enemmän ihmisen itselleen on aiheuttanut ongelman, että me emme pysty esimerkiksi tutkimaan niin kuin tähtitaivaata niin hyvin aikaan. Ja meidän kaikki teleskoopit ja muut pitää rakentaa johonkin tuonne 1000 kilometrien päähän. Joo, se niin kun ongelman tutkiminen silleen ihmisnäkökulmasta on lähtenyt käytännössä tähtitieteestä, että joskus niin kun jo 1930-luvulla on niin kun huomattu se, että muistaakseni niin kun Los Angelesin nämä niin kun kaupunkivalot alkoi haittaamaan sen jossain siinä lähellä olevaa ensimmäisen observatoriotoimintaa, niin ne niin kun observatorion tähtitieteilijät huomasivat, että hei, noi laajenevan suurkaupungin valot alkaa haittaa tätä meidän havaintotoimintaa. Ja sitten 70-luvulta asti sitä on sitten oikeasti niinku se tähtitieteellinen yhteisö ehkä tuonut sitten niinku esiin, että heitä on oikeasti ongelma. Ja nykyäänhän sitten juurikin kuten sanoit, niin jos niinku siihen ongelmaan ei puututa, niin ne miljoonainvestoinnit niihin maan päällisiin teleskooppeihin ja observatorioihin ja kaikki näihin, niin se vähän niin kuin menee hukkaan, koska se valosaaste haittaa sitä havainnointia.
Ja ei meillä ehkä ole semmoisia resursseja, että rakennetaan silleen joku 5 uutta Hubble teleskooppia tai James Webbia silleen niin kuin kiertämään tuonne kiertoradalle pakoon sitä valosaastetta, kun sen ongelma voisi ratkaista ihan täällä paikan päällä. Et esimerkiksi niin tuossa, kun Jyväskylässä ollaan, niin tuolla keskussairaalan lähellä on se, mikä se on apua, Ritonniemen observatorio, niin sehän on ollut siis käytännössä käyttökelvoton niin kuin aika pitkä aikaa, koska ei siellä niinku mitään silleen näe. Niinku toi tähtitiedeseura Sirius järjestää semmoisia niinku tähtinäytöksiä siellä, mutta siis ei siellä nyt silleen niinku mitään. Niin siellä voi nähdä ehkä ne kirkkaammat tähdet. Niin silleen, tai sitten monesti siellä on sen verran huonokeli, että siellä on katsottu Harjun kellotornia, mutta sekin näkemisen arvoinen asia. Mutta käytännössä se on niinku silleen käyttökelvoton periaatteessa se observatorio, niin se on vähän sääli, koska se on kuitenkin rakennettu. Siihen on mennyt resursseja ja rahaa ja luonnonvaroja yms. Kyllä. No sitten ehkä vähän silleen pikkuisen valuen tuohon sun varsinaisen gradun aiheeseen, että tästä nyt sitten kuitenkin, tässä on tämmöinen lähtöasetelma siinä on se, että tästä ongelmasta puhutaan melko vähän, eikö vähän niin kuin näin. Mistä sä luulet, että siinä on kyse? Onko tämä niinku tiedon puutetta, onko nämä kulttuurisia asenteita, jotain muuta? No sitähän mä yritin siinä niinku varsinaisessa tutkimuksessa, mikä oli siis niinku haastatteluja, ihan face-to-face haastatteluja ihmisille. Niin sitähän mä yritin siinä vähän selvitellä, että mistä se johtuu. Ja niin kun käytännössä se ehkä havainto on siinä, että se on se tiedon puute. Että se jotenkin on, valo on tosi näkymätön ongelma. Tai niin kun ehkä se liikavalo, että se on ehkä siinä se niin kun haaste. Että mä niin kun väittäisin, että jos tulisi vaikka joku maailmanlaajuinen sähkökatkos, että olisi Suomen laajuinen sähkökatkos sillain, että olisi kirkas tähtitaivas, ihmiset menis pihalle ja katsoisi sinne taivaalle silleen, niin sen pitäisi tolta näyttää, niin sit se voisi olla semmoinen niin kuin ihan kertalaakista semmoinen silmiä avaava kokemus, silleen, ai niin, tosiaan. Mutta nyt jos sä meet niin kuin pihalle ja vilaset taivaalle silleen, niin 3 tähteä näkyy silleen, jee. Niin se niin kuin tavallaan siihen totutaan siihen valon määrään, mikä meillä on kaupungissa, tai ollaan ehkä totuttu, niin sit se jotenkin, se tuntuu semmoiselta, että ei tämä nyt vaikuta mihinkään muuhun kuin johonkin tähtitieteilijöiden, johonkin höpö juttu. Menkää jonnekin Lappiin kuvailemaan silleen, no sielläkin on valosaastetta. Niin onko Suomessa edes semmoista paikkaa, missä ei oikeastaan niinku, olisi niinku melkein semmoinen niinku puhdas yötaivas? No täällä ei ole sertifioituja semmoisia, niinku, mikä ne on suomeksi, semmoisia niinku pimeitä paikkoja. Ei taida olla silleen ollenkaan, että on semmoinen siis kansainvälinen yhteisö, mikä hän oli International Astronomical Union, kohan se oli, niin ne niin kuin siis sertifioi ihan tällaisia niin kuin, vähän niin kuin suojelualueita, vähän niin kuin luonnonpuisto, mutta se olisi niin kuin keskittynyt pimeyteen. Niin en ole itse silleen tälle aikuisella käynyt pohjoisessa katsomassa, mutta siis ymmärtääkseni ihan yhtä lailla pohjoisessakin on se valosaasteongelma. Ja sitten toki niin kuin lumipeite heijastaa, niin kuin se niin kuin voimistaa sitä valaisuuden määrää. Että silleen joku pohjoinen olisi varmaan ehkä silleen paras paikka, mutta ymmärtääkseni niin kun, Suomessa ei ole tehty mitään toimia siihen semmoisen niin kun sertifioidun pimeäpuiston eteen niin kun ihan siis lainsäädäntötasolla, niin ei tällä silleen semmoisia niin kun suojelusalueita ole. Että tuolla Kaavin alueella, mikä on tuolla Karjalassa, Savossa, jossain tuolla idän puolella, en nyt muista tarkasti. Itä-Suomessa ei väitetä mitään, ettei tarvitse oikoa jälkeenpäin. Jossain siellä, missä on Kaavi, ihmiset ehkä voi googlata, missä on Kaavi, niin siellä on siis tämmöinen yksityishenkilö, en nyt muista se nimeäkään, mutta siitä on tehty uutisjuttuja, niin hän niin kuin omilla maillaan yrittää luoda tällaista niin kuin pimeää aluetta. Ei ole maksettu mainos, en ole ikinä käynyt siellä. Mutta että se on varmaan ainoa, mitä mä tiedän, että niin kuin yksityinen ihminen yrittää luoda sellaista pimeää aluetta. Mä haluaisin kyllä käydä siellä, ehkä mä joskus yritän saada hänet kiinni ja mennä käymään siellä, mutta se on tietääkseni ainoa. Niin, no tossa oli mulla, että just, että minkä takia se on sitten automaattisesti jotenkin ihmisten mielissä, että kun tämmönen on, mutta sitten se mielletään valoa kumminkin sille aika jotenkin positiiviseksi jutuksi. Tavallaan, että mistä se sitten johtuu. Ehkä se on varmaan tämä turvallisuus, mistä niinku puhuttiinkin jo aika pitkälti varmaan. Ja siinä on niinku se semmoinen turvallisuuden tunne, mikä on siis oikeastaan valheellinen turvallisuuden tunne, koska siis valaistuksen määrä ei periaatteessa vaikuta rikollisuuden määrään. Päinvastoin, jos sulla on hyvä valaistus kaikkialla, niin rikollisten ei tarvitse käyttää taskulampuja, eikä se näytä niin epäilyttävältä, että sä voit vaan rauhassa touhuta tuolla ja pölliä pyöriä ja murtautua paikkoihin, koska se ei tarvitse kulkea niinku taskulampulla silleen, että sä näkisit jotain. Silleen, ja toinen, mikä on mun mielestä ehkä
iso näkökulma on siis se, että miten niin kuin valosta puhutaan vaikka kulttuurissa. Tämä oli myös aihe, mihin mä olisin halunnut keskittyä enemmän siinä gradussa, mutta valitettavasti mä en ollut myöskään kulttuuritutkija, että piti pitäytyä kauppatieteissä. Mutta tällainen, mä aloitan mun gradun siis siteeraamalla niin kuin raamattua, että siis tää on niin kuin, valo on tuotu pimeyteen. Tämä on niin kuin hyvä asia, että niin kuin saadaan valoa. Tai sitten vaikka puhutaan pimeästä keskiajasta. Silleen, no ei se pimeys siinä varmaan se haitallinen asia ollut, vaan ehkä ne kaikki muut ongelmat keskiajalla. Mutta se on silti pimeä keskiaika. Ja sitten niinku moderni aika on jotenkin semmoinen niinku valaistunut ja valoja kaikkialla. Katuvalot on hienoja ja urbaani ympäristö ja kaikkea. Tavallaan se, miten niinku pimeydestä puhutaan, miten valosta puhutaan. Semmoinen niinku, valon ja pimeän taisteluhan on ihan maailman tyypillisen trooppi jossain mediassa. Niinku, pimeä on pahaa, valo on hyvää. Kulttuurissa ja kulttuurissa ylipäätään, joo. Kyllä. No sitten ehkä vähän tähän tutkimukseen, siinä on just tämä niinku tämmöinen vastuullisuustyö oli ytimessä. Eikö näin sä useammasta kaupungista haastelit, oli yliopistokaupunkeja ja sitten sekä niinku sieltä oli yliopistot ja kaupunki oli tavallaan nämä julkisorganisaatiot nyt tässä tutkimuksessa. Joo, yliopistot ja muistaakseni oli 1 tai 2 ammattikorkeakoulua, mutta silleen niin korkeakoulut ja sitten kaupungit. Ja niitä oli tosiaan yhteensä 13 niitä mun haastatteluja. Yksi niistä oli siis tämmöinen niin kuin juristi, yksityishenkilö, joka sitten oli tähän niin kuin, yritysvastuuseen keskittynyt, koska se aihe oli tosiaan siinä yritysvastuussa tai yritysten yhteiskuntavastuussa, mikä pätee myös julkisorganisaatioihin. Niin yksi oli sitten juristi, keltä mä sitten tiedustelin tavallaan tämän niin kuin lainsäädännön merkitystä tässä kyseisessä aiheessa, mutta käytännössä niin kuin kaupunkiedustajia, että esimerkiksi vaikka joku ympäristöasiantuntija tai joku rakennusinsinööri tai sitten just joku, no yksi oli ihan valaistuskoordinaattori, että semmoisia henkilöitä, kenellä on ehkä joku tatsi tähän asiaan jossain muodossa, tai sitten just korkeakoulupuolelta saattaa olla sitten ympäristöalan niin kuin vaikka professoreja ja joku ekologia ja niin kuin niidenkin taas vastuulliskoordinaattoria ja tällaisia niin kuin, että kellä on jonkin sortin käsitys ehkä siitä asiasta, mutta kaikki ei ollut todellakaan mitään ammattilaisia. Että siis osalle piti ihan niin kuin avata se käsite, tai kaikille toki avasin sen käsitteen, mutta osalle piti pikkusen niin kuin silleen selventää sitä asiaa, ja sitten osa oli semmoisia, että on ihan vähän enemmän perehtynyt siihen aiheeseen. No miten nämä julkisorganisaatiot Suomessa huomioi tämän valosaasteasian? No mä haluaisin sanoa silleen no shade, mutta huonosti, koska se ongelma siinä on siis sellainen ehkä niinku pirstaleisuus, että vaikka esimerkkinä voi olla kaupunki, jolla on oikeasti siis tehty ohjelma niin kuin fiksun niin kuin valaistuksen suunnitteluksi, tämmöinen niin kuin vaikka valosaasteeton ohjelma tai sitten ihan vaan niin kuin järkevän kaupunkisuunnittelun tämmöinen ohjelma, hieno pamfletti, hienot ohjeet, kauhean kivasti tehty ja tosi seikkaperäinen. No sitten se ohje on olemassa. Ja sitten tulee vaikka joku yritys, joka haluaa, ketään nimeämättä haluaa vaikka tämmöisen ihan järkyttävän kokoisen screenin, missä ei ole mitään niin kuin mietitty yhtään mitään, että miten se niin kuin vaikuttaa lähiympäristöön tai muuta. Tai vaikka jos joku sattuu lukemaan uutisia, niin tuossa oli tämmöinen pieni kauppakeskus, mikä asenti semmoiset aivan järkyttävän kirkkaat valkoiset valonauhat tuonne julkisivuunsa. Ja siitä sitten tuli hieman palautetta, kun sitten se valaisi aika rankasti naapuritalojen ikkunasta suoraan sisään. Niin tavallaan se ongelma tässä, että miksi tällaista pääsee käymään, on se, että se hieno pamfletti, mikä on tehty, niin se ei niinku päädy sinne rakennusvalvontaan asti. Että sitten voitaisiin sanoa silleen, että mitä te olette tekemässä. Koska sillä ei ole niinku oikeaa ohjaavaa vaikutusta, vaan se on vähän enemmän semmoinen julistuksenomainen lappu. Et se jäi pikkusen ehkä silleen tavallaan vähän auki, että miksi näin on. No, koska organisaatiot on pirstaleisia, koska kenellekään ei ole niin kuin sitä vastuuta siitä kokonaiskuvasta, koska ne niin kuin toimii siiloissa omina osinaan, että sä vastaat tästä ja te vastaatte tästä ja sitten sä vastaat tästä. Ja sitten niin kuin vaikka yrityksillä ne hakee tietyn luvan, niin siinä luvassa ei välttämättä tarvitse ilmoittaa silleen, että me ollaan nyt tekemässä vaikka tämmöinen valaistusjuttu välttämättä. Vaikka sitä palvelua olisi tarjolla ilmaiseksi, että suunnitellaan valaistusta, mutta jos ei sitä niin kuin pakoteta, että tämä pitää tehdä tämä juttu, niin sitten käy tämmöisiä ylilyöntejä ja sitten se on taas resurssihukkaa ja muuta. Jep. Että, niin. Joo, mutta tuli just tästä mieleen tommonen, siis mun mielestä olikohan niinku vuosi sitten Jyväskylässä nimenomaan oli tällainen, missä oli joku energiayhtiö, oli laittanut tämmöisen hirveän kirkkaan semmoisen sinisen keilan, mikä osoitti johonkin taivaalle ja sitten se oli jotenkin niinku kuvasti jotain vastuullisuutta. Joo, mä otin tämän esiin mun haastattelukysymyksissä, että oliko
ihmiset huomannut uutisista tällaista ja esimerkiksi niin kuin Jyväskylän edustajan kanssa sitten keskusteltiin tästä asiasta, niin siis joo, tässä oli erittäin hupaisaa se, että se tosiaan liittyi siis heidän niin kuin kestävän energiantuotantoon, että se oli heidän idea hyvästä kampanjasta. Se ei tarvinnut mitään erikoislupaa, koska se oli siis pystyssä niin kuin se valopilari vaan sen pari viikkoa, niin sen niin kuin saa tehdä, se on niin väliaikainen, että se ei vaikuta mihinkään. Mutta siitähän tuli aika paljon myös niin kuin sitten julkista keskustelua, että mitä ihmettä te teette. Ja että mikä se niinku on, että sille mä en tiedä, onko kaikki julkisuus hyvää julkisuutta, mutta siinä ehkä huomaa sen, että se niinku, vaikka Alva ei ehkä ihan ajatellut loppuun asti silleen tätä viestiä, minkä ne tässä välittää. Ja sitten siinä ehkä huomaa sen, että siellä ei välttämättä ole henkilö, joka on kauhean perehtynyt vaikka nyt sitten valosaasteeseen aiheena. Niin kuin aika monessa organisaatiossa valitettavasti on, että vastuullisuus ei ehkä ole siellä priolistalla ihan siellä kaikkein korkeimmassa päässä. Niin, tai vaikka olisikin, niin sitten ehkä se, että miten se yhdistyy vaikka johonkin markkinointiin tai viestintään, niin sitten se ei aina välttämättä tiedetä, että mitä siinä tehdään, vaikka olisikin niin kuin silleen jotenkin tarkoitusjalo. No miten sitten, jos nyt vähän jotain, onko kaikki niin kuin ihan täysin retuperällä vai onko näissä sun vaikka haastatteluun tai tutkimuksen kohteessa, niin oliko jotain positiivisia asioita, miten Suomessa huomioidaan tätä asiaa? No kyllähän siis sitä semmoista niinku yritystä on, siis että parannetaan sitä tilannetta. No yksi semmoinen ihan, minkä nyt itse tuossa huomasin ihan silleen kivana asiana, tuossa jokunen syksyinen ilta, kun kävelin tuolla pääkampuksella, eli tuossa niinku yliopiston C-rakennuksen, siinä niinku se aukio, semmoinen iso aukio. Niin kävelin siinä sille yöaikaan ja oikein piti pysähtyä silleen, että tässä ei ole yhtään valoja päällä. Ja sitten mä tästä sitten tiedustelin niin kuin yliopistoedustajalta, toki yliopistokiinteistöstä omistaa niin kuin tämä Sykki, niin kuin Suomen yliopistokiinteistöt. Kyllä. Ja sitten heitä en nyt sitten loppu vähän aika siinä tai oli niin paljon haastelta, en sitten saanut sieltä niin kuin suoraan haastateltavaa, mutta käytännössä siinä on myös tämmöinen omistusrakennekikkailu, että yliopisto ei suoraan voi vaikuttaa kaikkeen, koska kiinteistö omistaa. No joo, anyway. Niin kävelin sitten siellä ja katoin silleen, että hei wow, täällä ei ole valoja ollenkaan päällä. Ja kuulemma se on niin kuin se oli niin kuin energian säästötoimenpide, jos en ihan väärin muista. Että ei pidä turhanpäiten valoja päällä. Mutta se oli siis se ero siihen, että sen pieneltäkin alueelta oli niin kuin sammutettu valot. Että se niin kuin aukio oli siinä ihan pimeänä ja sitten oli kirkas tähti. Ja sitten mä jäin pönöttää siihen ja katsoa taivasta silleen, täällä näkyy vähän tähtiä, jee. Että se ero oli siis ihan merkittävä. Että se ei vaadi ihan hirveästi. Aika pieni alue. Se oli tosi pieni alue, mutta se oli pikkusen sinne korkeammalla, että se tavallaan nousi, se aukio nousee pikkusen niin kuin niiden matalammalla olevien katuvalojen niin kuin yläpuolelle. Se oli ihan siis tosi merkittävä asia. Mutta siis yritystähän niin kuin on, siis että sitä asiaa edistetään. Jyväskylä on tietääkseni ainoa kaupunki, jossa on kuntaorganisaatiossa just ihan siis nimetty tämmöinen valaistuskoordinaattori-ihminen, tietääkseni on edelleen. Niin se on tavallaan silleen positiivinen asia, että hänen palvelua voisi niinku käyttää yritykset. Ja sitten Valon kaupunki tapahtumana on kuuleman mukaan perustettu alkujaan just niinku sitä varten, että edistetään tällaista fiksua niinku kaupunkivalaistussuunnittelua. Mä en siis tiennyt tätä ennen kuin mä haastattelin ihmistä tästä asiasta. Mutta periaatteessa niinku esimerkiksi tämmöisillä tempauksilla, jos se tuotaisiin vähän niinku vielä ehkä konkreettisemmin esille, niin voitaisiin edistää sitä niinku hyvää asiaa silleen, että tuotaisiin ihmisille tietoon sitä, että voidaan olla myös pimeässä, koska sitten voidaan niinku tiettyjä asioita korostaa. Niin kuin Valon kaupungin aikaa ihmiset menee pimeään Tourujoen rannalle sinne katsomaan, kivoja valoteoksia. Niin onko jotkut ihmisen tekemät valaisintyypit vaikka niinku parempia kuin muut? On ehdottomasti siis semmoinen huonoin mahdollinen valo on semmoinen ihan täysin kuvuuton semmoinen pallovalo, ihan täysin pyöreä pallo, mikä on niinku läpinäkyvää muovia, yleensä lasia ehkä. Joo. Se on niinku huonoin mahdollinen, se valaisee ihan kaiken siinä ympärillä. Mutta sitten semmoinen paras olisi se, että jos niinku yöaikaan siis sammutettaisiin valot tai että niissä olisi liiketunnistimet. Mutta siis se, jos tämä ei ole mahdollista, niin semmoinen ihan siis täysin kokonaan sen valolähteen peittävä kupu, joka on suunnattu sillain, että se niinku valopilari osuu ihan suoraan maahan. Eli siihen niinku mitä halutaan valaista. Todennäköisesti halutaan valaista ehkä niinku maata, että ihmiset näkee vaikka kävellä tai autoilla. Niin se olisi niinku se, että on suunniteltu valosaasteettomia valaisimia. Tai sitten semmoisia, että niihin asennetaan semmoinen niin kuin, vähän niin kuin filtteri. Että se on semmoinen niin kuin tällaisen meripihkan värinen semmoinen niin kuin filtteri, että se pehmentää sitä valospektriä. Niin silloin se vähentää huomattavasti sitä valosaastetta. Joo. Niitä on. No vähän mentiinkin jo tohon
tuohon niinku paikalliseen näkökulmaan tässä pikkasen sanoit just tästä, että Jyväskylässä on esimerkiksi hyvä, että on nimetty tällainen henkilö verrattuna sitten näihin muihin. Mitäs ne oli? Se oli Kuopio, muistatko? Mitäs mä haastattelin? Olikohan Lahti, oli siinä Helsinki, Tampere, Turku, Oulu, Jyväskylä, ainakin. Joo, siinä nämä 6, joo. Niin, että Jyväskylässä oli sitten tällainen niinku erikseen nimetty ja oli jotain niinku positiivisia. Mitäs täällä meillä niinku, nyt mitäs semmoisia huonoja valosuunnittelullisia esimerkkejä täällä esimerkiksi on? No, mä siis, jos menee mun gradua katsomaan, niin siellä näkyy ehkä semmoinen niin kuin tuossa Lutakossa semmoinen erittäin räikeä valaistuksen lähde nimeltä mainitsemattomasta organisaatiosta, nimeltä mainitsemattoman organisaation seinästä, mikä siis, se valaisee siis koko Jyväsjärven käytännössä. Voi katsoa semmoista hienoa vilkkuvalosouta, kun siinä vaihtuu siis mainoksia. Niin se on siis tämmöinen iso mainostaulu. Iso mainostaulu, joo. Samantyyppinen mainostaulu löytyy tuolta Seppälästä. Tällainen nimeltä mainitsematon kauppakeskus, jonka seinällä on sellainen valotaulu. Ja joskus olin lenkillä tuolla vähän niin kuin Seppälän yläpuolella siinä Kangasvuorenmäessä. Niin katselin siinä, että se valotaulun ne mainosvalot vilkkuu jonnekin, silleen, jos katsoo puittelatvoja, niin jonnekin silleen 50 kilsaa horisonttiin asti, niin näin, että se niin kuin hohkaa sinne asti. Koska siis sehän on ihan törkeen kirkas. Niin. Niin no mä voin nyt sanoa, että ne on taitaa olla molemmat Keskimaan omistamia kiinteistöjä, mutta ei millään pahalla Keskimaalle, mutta kannattaisi ehkä miettiä. Niin. Joo, niin nämä on niinku, ne on huonoja, että niissä on niinku jotenkin se vähän niinku joka suuntaan valaisuvoima on niinku valtava. Joo, se ei ole ehkä mietitty ihan loppuun asti, ja mitä nyt on silleen seuraa itse aika paljon julkista keskustelua tästä asiasta, niin ei ne kyllä mun mielestä ehkä myyntiäkään lisää, koska ihmisiä lähinnä vaan ärsyttää se, että ne on siis niin älyttömän kirkkaat ja semmoiset niinku välkkyvät valot, ja että tavallaan niinku ihmisiä ärsyttää se semmoinen niinku kaupunkiympäristön saastaminen siis niinku mainoksilla. Että tässäkin voi miettiä sitä, että hyötyykö se firma, joka sitä niinku käyttää sitä valoa, hyötyykö se itse siitä ollenkaan, koska ei se välttämättä myyntiä, onko se ainoa, joka tästä niinku saasteen tuottamisesta hyötyy, onko se niinku firma, joka on rakentanut sen, niinku sen itse taulun, että se on ostettu heiltä, he on ainoa, joka hyötyy, kaikki muut käytännössä kärsii. Niin. Minähän suosittelen esimerkiksi firmoja, että kannattaa ostaa paperimainontaa erilaisista lehdistä esimerkiksi. Meillä on tässä niin, siis niinpä. Jylkkärissä olisi hyvin tilaa. Joo, no mutta se on sitten kumminkin esimerkiksi, että tämmöisiä niinku tauluja sitten kumminkin saa tehdä, vaikka ilmeisesti Jyväskylässä kumminkin jotain, vaikka huomiota yritetään asiaan kiinnittää. Miksi on sitten niin hankalaa se vähentäminen? Sä vähän ehkä sanoit just tuossa, että ne on isoja organisaatioita, ne on vähän pirstaleisia, että että se on ehkä se yksi syy. Onko se ainut syy? No tavallaan siinä on semmoinen ikävä noidankehä ehkä, tai oraanpyörä, noidankehä, niin kuin siinä, että ihmiset ei ehkä tiedä sitä aiheesta hirveästi. Se ei ole kovin korkealla prioriteettilistalla. On resurssipulaa, ihan siis niin kuin taloudellisia resursseja, henkilöstöresursseja, että tavallaan noi kaikki liittyy toisiinsa. Että jos se olisi vaikka, ajatellaan niin, että niin ja sitten lainsäädäntö oli siis tosi isossa osassa sinne, kun ei tarvii. Niin miksi tehdä asioita? Yritysvastuuhan on pitkään kanssa perustunut siihen, että siis firmat tai organisaatiot tekee siis vapaaehtoisesti vastuullisuustoimia. Että sitten ne kuvailee niiden omaa niin kun yritysvastuuta sillä, että mitäs me tehdään. Mutta siihen ei ole mitään, niin kun, no aikaisemmin ei ollut mitään pakottavaa tarvetta, mutta nythän on tulee, jos niitä nyt ei vesitetä hirveästi. Kaikkia yritysvastuulainsäädäntöjä, niitä on olemassa, mutta sitten näissä niin kun lainsäädännöissä ei tavallaan huomioida ympäristölainsäädännössä ylipäätänsä ei huomioida valosaastetta. Että pitäisi ehkä EU-laajuisesti, ehkä maailmanlaajuisesti niin kuin luoda siis ihan oikeasti lainsäädäntöä, mikä pyrkisi edesauttamaan sitä, että meillä olisi vähän vähemmän valosaastetta, koska kuitenkin yritetään vähentää niin kuin biodiversiteettikatoa ja luontokatoa ja kaikkea muuta tämmöistä. Että olisi vähän parempi pallo tuleville sukupolvillekin, mutta se valosaaste vähän niin kuin jää sieltä. Se menee vähän samaan kategoriaan kuin melusaaste, mutta ehkä melu on silti enemmän esillä kuin valo. Ne on kaksi ihanasti toisinsa linkittyvää asiaa. Mutta ei ole sitä lainsäädäntöä, sitten ihmiset ei oikein tiedä siitä asiasta, no kun ei ole sitä lainsäädäntöäkään, mikä siihen velvoittaa. Sitten sitä ei oikein pidetä hirveän tärkeänä, koska ei ole sitä tietämystä siitä asiasta. Ja sitten kun on hirveät resurssipulat ja muuta, kun ei ole edes pakko keskittyä siihen, niin tämä on tämmöinen niinku kiva pikku pallero, mikä tekee tosi haastavaksi kaikki vastuullisuus- ja ympäristöasiat. Joo. Ja tuohon varmaan liittyy sitten just se, että sitä lainsäädäntöä tekee, että sitä saisi, niin
sen pitäisi olla jotenkin tarpeeksi niin kuin iso ongelma silleen niin kuin suoraan jo ihmisten arjessa. Mutta se, niin kuin, että toisin kuin melu, niin valon sä voit silleen, sitten kun sä menet omaan huoneeseen ja nukkumaan, niin sä voit laittaa ne pimennysverhot kiinni. Ja sitten eihän sun sinne huoneeseen niin kuin tuu sitä valoa tai asuntoon tai omakotitaloon, missä ikinä ihmiset asuukaan. Mutta sitten meluhan on vähän semmoinen, että vaikka sä yrität siltä suojautua ja äänieristetä tehdään, niin sitten jossain se yleensä häiritsee. Niin kun. Ehkä noissa se ero on se, että meluun on lainsäädäntöä. Niin, mutta se johtuu varmaan tästä, että niin kun. Kyllä, ja siis melu yhtä lailla vaikuttaa niin kuin luontoeliöstöön. Että sit jos ajatellaan, että olet joku lintunen tai lepakko jossain tuolla metsässä, niin sitten se sun niin kuin kiva pikku omakotitalo siellä puussa, niin siellä on jatkuvasti melua jostain moottoritiestä, ja sitten se, että sulla on joku spottivalo viereisessä tehdasaloista, mikä posottaa sinne, niin kuin, sinne sun metsästysalueelle, jos niin kuin olet lepakko ja elät yöaikaan. Niin en ehkä silleen valitsisi olla lepakko tässä roolissa, koska siis sillä ei ole mitään mahdollisuuttakaan niin kuin suojautua näiltä kaikilta. Toki sitten ilmansaasteet ja kaikki muutkin liittyy tähän näin. Niin se ehkä tässä on, että unohdetaan sitten se niin kuin pieneliöstö. Että sillä ei ole, no minä menen sinne omaan kämppään ja laitan ne verhot kiinni ja olen tyytyväinen. Sitten siellä on se joku lepakko tai jänis tai mikä tahansa, mikä on siellä sen spottivalalla. Silleen, kiva hei, kiva kun teette tällaista, kaverit. Onko ollut mitään, tiedätkö, onko tiedossa mitään niinku minkäänlaisia niin kuin lainsäädäntöhankkeita, kun varmaan tietysti, no vois kuvitella ehkä, että mun mielestä ne meluunkin liittyvät lait, ne taitaa olla niin kuin noissa ympäristölaeissa sisäänkirjoitettuna ehkä. Joo, saattoi olla ympäristölainsäädännössä tai sitten saattaa olla jossain niinku tieliikennelaissa, sitten saattaa olla siis jossain kotirauhalaissa. Siis tavallaan niinku suomalaisessa laissa suoraan ei tajuttu viitata valosaasteeseen muuta kuin tieliikennelaissa, jossa puhutaan siitä, että kuinka kirkkaita ja välkkyviä valotauluja saa laittaa siis maanteiden varsille, että ne ei sokaise autoilijoita. Mä en ymmärrä, miksi niitä sitten on silti näissä haastatteluaineistoissa nousi esille siis se, että jossain vaikka tuolla pohjoisessa, olisiko ollut Oulun edustajalta, niin tavallaan nousi just tää, että siellä on joku aivan järkyttävän kirkas taulu, mikä suurin piirtein sokaisee, sinne välkkyy joku sininen ja kirkas valo silleen niin kuin naamalle, ja sitten se ajaa ohjausilla, mä en näe mitä. Niin, miten se toimii se lainsäädäntö, jos tämmöisiä silti on. Mutta siis muissa maissa on ihan valosaasteen lainsäädäntöä, ja sitä voitaisiin, en nyt sano helposti, mutta siis sitä voitaisiin niin implementoida myös Suomeen. Mutta toki kaikkein fiksuinta on se, että se tulisi niin kuin EU-tasolla joku lainsäädäntö siitä niin kuin valosaasteen vähentämisestä ja näistä vaikka lamppujen suojaamisista ja tauluista ja muista. Ja sitten se siitä niin kuin implementoitaisiin jokaiseen maahan, koska nythän se on niin, että jokaisella maalla on vähän niin kuin jonkinlainen oma lainsäädäntö, mutta sitten just, että eihän se valo niin kuin katostaa silleen, että tuossa maassa on lainsäädäntöä, niin minäpäs en leviäkään tuon toisen maan puolelle, kun siellä se kielletään, jos sillä viereisellä naapurimaalla sitä lainsäädäntöä ole. Ei se valo kato mitään rajoja, ei mikään niin kuin ympäristöongelma kato mitään maarajoja. Oliko muuten tässä näin, no sä nyt tutkit näitä suomalaisia kaupunkeja, mutta onko sulla tiedossa, että onko jossain vaikka joku valtio, joka olisi jotenkin tosi hyvä tässä? No joku Australia on tavallaan varmaan hyvä, kun siellä on niin isot erämaat, tai Venäjälläkin on niin isot erämaat, että eihän siellä ole siis mitään ihmistoimintaa, niin silloin siellä ei ole valosaastettakaan varmaan, mutta joku, joka tekisi niinku aktiivisesti jotain. No sen mun aineiston perusteella ainakin siis jossain lähteessä sanottiin, että Sloveniassa olisi kaikkein tämmöinen kunnianhimoisin valosaastelainsäädäntö. Se taisi perustua alun perin, olisiko ollut ehkä taas energiansäästöön, mikä on aika tyypillinen. Mutta muistaakseni siellä oli niin kuin se kaikkein kunnianhimoisin lainsäädäntö. Ja sitten Italiassa olevina oli kanssa, niin, mutta se oli hyvin aluekohtaista. Et tietyllä alueella haluttiin niin kuin, tehdä tämmöistä lainsäädäntöä. Mutta sitten on olemassa tämmöinen niin valosaastekartta, eli Light Pollution Mappi, jossa menet katsoo sitä karttaa ja sitten katsot sitä Italiaa ja niitä silleen, niin aika rankasti valosaasteisia alueita, niin se leviää ihan yhtä lailla sitten sinne Slovenian puolellekin, koska edelleen ei se niitä maakuntarajoja tunne se saaste. Niin sitten se vähän niin kuin menee hukkaan sit periaatteessa se naapurimaan kunnianhimoinen lainsäädäntö. Joo. Mutta niin kuin esimerkkejä oli, mutta sitten siinä vähän sen seurantaa haastavaa. Ei välttämättä ole mitään sakkokäytäntöjä. Tai sitten se, että jos se on niin kuin monta yksittäistä kohdetta, mitkä aiheuttaa sitä valosaastetta, niin ketä sä meet sitten sakottaa siinä. Niin. Se on tosi haastava kokonaisuus. Kyllä. No just sanoit vähän tästä näin, että aika monessa paikassa, niin kuin, jos on jotain tähän valosaasteeseen liittyviä mainintoja tai muita, niin se liittyy tosi usein myös sitten
Mutta taitaa olla näin, että energiatehokkuushan ei siis välttämättä tarkoita sitä, että valosaastetta on jotenkin vähemmän, että esimerkiksi ledit, jotka on nykyisin tosi yleisiä, tai ledejä varmaan on ne isot näytötkin ja mahdollisesti ollut muut, niin että sehän ne saattaa olla valaisuvoimaltaan jopa niinku kovempia kuin noi meidän niinku vanhemmat teknologiat. Joo, siis tossa tulee mieleen tämmönen, mikä myöskin mainitsin siinä mun tutkimuksessa, tämmönen Jevons paradox. Mä en tiedä, onkohan se, se on joku henkilö Jevon, joka on sanonut nimen, eli varmaan Jevonin paradoksi, mikä on siis yksinkertaisuudessaan suurin piirtein ehkä niin, että kun jonkun resurssin niin kuin hinta tai sen käyttöhinta niin kuin laskee, niin se lisää sitä sen kysyntää, milloin sitten se kokonaismäärä vaan lisää. Eli se käytännössä se niin kuin vaikka energiatehokkuuden mielessä, että kun ledit on ihan älyttömän halpoja, se niin kuin valaiseminen ei maksa juuri mitään versus niin kuin sitten nämä vanhemmat sanotaan natiikkalampuiksi, mitkä oli semmoisia kellertäviä katuvaloja, eli suurpaine natriumlampuja, niin ne oli vähän, ei ollut niin energiatehokkaita. Sitten kun niitä vaihdetaan ledivaloiksi tai ledipolttimoiksi, niin sit se on automaattisesti niin paljon halvempaa, että sitten ollaan silleen, ei vitsi, tehdään kaikkea tosi hienoa ja esteettistä lisävalaistusta kaikkialle, ja sitten meillä onkin boom enemmän valaistusta kaikkialla kuin mitä niin alun perin oli tarkoitus, että säästetään nyt kuluja sillä, että vaihdetaan kaikki lediksi, mutta sitten ne voi posottaa käytännössä yötä päivää päällä, ja se ei maksa juuri mitään niin kärjistettynä. Joo. No sitten vähän ehkä tänne, en tiedä onko johtopäätöspuolelle vai mihin loppukaneettipuolelle pikkuhiljaa painumaan, että mä nyt kun on sitten varmastikin ongelma etenkin sit sille luonnolle ja biodiversiteetille, niin mitkä se keinot sitten vähentämiseen niin voisi olla? Mitä ne kaupungit, mitä niiden pitäisi tehdä? No siis palkata asiantuntijoita sinne, ketkä on perehtynyt laajasti ympäristö- ja vastuullisuusasioihin, koska se ei sille ehkä toimi, että pidetään joku koulutus vaikka kaikille kaupungin työntekijöille ja sitten siellä joku tyyppi on silleen, että no valosaaste on ongelma, koska tämä ja tämä. Sitten siellä on joku, en mä tiedä, perusrakennusinsinööri penaa tarkastaja ollut 50 vuotta samoissa hommissa, ei mitään pahaa millekään penaalle, mutta ei perustu oikeaan henkilöön. Niin sitä ei välttämättä kiinnosta se asia hirveästi. Niin. Että se on ihan silleen, että mikä valosaaste pyyhpaa. Menee varmaan samaan kategoriaan aika monen muun ympäristöongelman kanssa. Et käytännössä pitäisi ehkä sitten tehdä niin, että jos niin kun organisaatioissa, missä tehdään päätöksiä, niin siellä pitäisi olla siis oikeasti asiantuntevia ihmisiä, ketkä ymmärtää sen kokonaisuuden. Ja sitten kun tehdään päätöksiä just vaikka rakennuslupien myöntämisessä tai jossain vastaavissa, että uudistetaan joku julkisivu valaistuksineen, niin se pitäisi olla siis velvoittavaa, että se asia esittelyineen käy sen asiasta tietävän pöydällä. Niin kun, ja sitten se päätös tehdään oikeasti sit silleen, että siinä on osaavia ihmisiä siinä mukana päättämässä sitä. Että se ideaalitilanteessa se menee näin, jos on semmoinen ihminen, joka osaa, vaikka Jyväskylässä on valaistuskoordinaattori, joka niitä osaisi tehdä, mutta kun se ei niin kun välttämättä mene sen henkilön pöydälle se asia ikinä. Että se päätetään niin kun jossain muualla. Katsotaan, että no tehkää remppa, täyttäkää laissa olevat määräykset ja sitten ne täyttää ne ja sitten ne rakentaa sinne hirveät valaistushimmelit ja sitten ollaankin silleen, että oho, ei tää nyt ollutkaan vissiin hyvä, ja ihmiset valittaa tästä. Että tavallaan se niin kun pitäisi olla sitä lainsäädäntöä, pitäisi olla ne osaavat ihmiset siinä ja sitten ehkä yleisesti se, mikä niin kun auttaa tosi monessa asiassa on se, että ihan siis jokainen yksittäinen ihminen. Että kun mä nyt tässä kerron sulle tästä asiasta, nyt sulla lisääntyy tietoisuus ja sit sä itse alat ehkä kiinnittää siihen huomiota, sit sä saatat kertoa sitten jollekin toiselle ihmiselle, että tiesitkö mut, että valosaaste on aika ikävä juttu. Niin. Ja sitten tavallaan lisätään sitä tietoisuutta ihmisille, että niin kun ymmärretään se, että se pimeyskin on ihan jees. Ei niin kun välttämättä vaan meille ihmisille, vaan ihan siis kaikille. Koko kaikille elämälle muutenkin. Että se tarvii niin kun monta asiaa, että se ehkä riippuu ihmisestä, että mitä pidetään niinku tärkeimpänä, mutta ympäristöongelmat on aika viheliäisiä. Mutta eli tavallaan tiivistetysti, että se pitäisi saada jotenkin, että yksittäinen kaupunki periaatteessa voisi ottaa sen vaikka just kaavoituksessa ja rakentamisessa huomioon. Kyllä. Ihan omatoimisestikin, mutta sitten paras tilannehan olisi varmaan se, että se olisi lainsäädännössä niin kuin, koska sitten sieltä lopulta tulee kaikki ne raamit, että sitten jos sä et noudata sitä, niin sitten joudut hallinto-oikeuteen ja sitten. No niin, käytännössä. Niin. Tai sitten ne hankkeet ei toteudu tai mitä tehdään. Joo. Näin, tässä oli oikeastaan mun kysymykset aiheesta. Olisitko halunnut sanoa vielä jotain? Menkää, tämä on touch grass, mutta siis
menkää oikeasti jonnekin niin kuin kirkas tähti kirkas yö johonkin metsään. Menkää sinne vilttimaahan, kattokaa sitä taivasta, koska se on siis ainakin mulle semmoinen paras niin kuin maadoituskeino. Että jos oikeasti pystyt näkemään semmoista niin kuin tuhansittain tähtiä taivaalla ja mietiskelet silleen, että kuinka pieniä mekin ollaan tässä kokonaisessa kosmisessa maailmankuvassa, tässä pienessä maapallossa, koko maailmankaikkeuden 14 miljardin vuoden historiassa hirveän diipiksi. Mutta oikeasti siis se antaa tosi hyvää perspektiiviä. Että siis vähän niin kuin, en irtaudu kehostaan, mutta siis silleen tietyllä tapaa niin kuin yrittää olla yhteisen luonnon kanssa. Ei vaan siis oikeasti taivas on tosi hyvä keino. Niin kuin, ehkä silleen, varsinkin tässä maailman ajassa ihmisiä stressaa 10 000 asiaa, niin siinä saa semmoista pientä niin kuin maadoitusta ja perspektiiviä siihen, niin kuin, että me ollaan vaan yksi osa tässä pallossa. Ja sitten se ehkä tärkeä asia on se, että niin kuin elät itse sitten sellaista elämää, mitä haluat sen pienen ohikiitävän hetken tässä kosmisessa historiassa elää. Tämä on ihan lempipuheenaihe. Niin oikeasti, siis menkää nauttikaa siitä niin kuin taivaasta. Ja sitten kun sitä alkaa niin kuin näkeä silleen, että mä voisin nähdä niin paljon enemmän, voisin nähdä siis ton linnunradan ja muuta vastaavaa kivaa, mitä siellä pitäisi oikeasti näkyä, niin se on ehkä semmoinen asia, mikä herättää sitten semmoisen ihan erilaisen arvostuksen niin kuin luontoympäristöön ja siihen, mitä ihmiset voi omilla valinnoillaan tehdä ja miten tuoda sitä niin kuin asiaa esille. Niin silleen menkää ja koskekaa sitä nurmikkoa ja katsokaa sinne taivaaseen. Vielä ihan loppuun, että mikä Jyväskylässä voisi olla semmoinen paikka, missä nyt sitten olisi niinku oikeasti pimeätä? Missä tällä? Jyväskylässä ei oikein ole. Mä oon käynyt joskus Viitaniemen uimarannalla. Me käytiin siellä katsomassa revontulia. Tai meidän piti mennä katsoa Perseidien meteorimyrskyä, mikä se on. Mutta saatiinkin tämmöinen revontulishow. Ihan hirveätä, kun ei sitten nähtykään tähdenlentoja. Mutta siis se oli ihan ok. Ei sielläkään hirveästi näy. Että jos haluaisi oikeasti silleen kaupunkialueella nähdä jotain, niin käytännössä pitäisi olla auto ja ajaa tonne niin kuin laitakunnille. Mä oon käynyt Muuramessa yhden kadun niin kuin, tai semmoisen pellon reunassa katsomassa. Mulla on myös niin kuin gradussani kuva tästä kyseisestä paikasta. Niin mä oon käynyt siellä välillä katselemassa, mutta se vaatii sit autoa. Et käytännössä jos nyt Jyväskylässä haluaisi mennä johonkin, niin melkein pitäisi ottaa valosaastekartta esiin, sitten yrittää siitä katsoa silleen, että missä on semmoinen kohta, että niinku horisontissa ei ole hirveästi valosaastetta, mutta siis valitettavasti niitä on täällä aika heikosti, mutta silleen Viitaniemen ok, ja näin nimessä on se uimaranta, missä joskus hyvällä säällä on ihan ok näkymä, että se vaatii tämmöistä, siis se vaatii työtä, että sä näet ihan luonnollisen taivaan, herra jestas. Niin, kyllä. Se on varmaan, itse ehkä just jossain, no mökillä jossain silleen, että kun se on keskellä järveä kun menee, niin sit siellä musta, että se on aika paljon kirkkaampi, se on kyllä kuin jossain kaupungissakin, mutta sitten on ehkä ymmärtänyt, että sekään ei silti välttämättä, että vaikka se on tuolla Etelä-Savossa ja siinä on kaupunki jo ehkä kuin 20 kilsaa, niin se silti se 20 kilsaakin on semmoinen, että se vaikuttaa paljon. Se kantautuu tosi kauas niin kuin se valon kajo, mitä on. Et ihan hyviä kuvia mä oon saanut tuolla Etelä-Konneveden kansallispuistossa. Joo. Että sekin on sitten kansallispuisto ja se ei ole sitten enää Jyväskylässä. Että pitää mennä oikeasti valitettavasti vähän kauemmaksi, tai aika paljonkin kauemmaksi. Joo. No niin. Kiitos vierailusta. Tällä kertaa laittakaa palautetta, ehkä seuratkaa, tehkää ihan mitä haluatte, ei ole pakko tehdä mitään. Seuraavan kertaan. Moi. Jylkkärin podcast.